No niin, saadaan olla täällä seurakunta perheenä koolla. Jumalan rauhaa ja kaikkea hyvyyttä sinulle, joka tässä istuskelet, ja myös sinulle, joka sitten kuuntelet tätä meidän tilaisuutta myöhemmin. Mun on ihan pakko perheen pienimmiltä tuoda pikkusen terveisiä. Meillä oli tosiaan lasten jippipäivä. Tässä salissa oli vähän erilainen meno ja melske torstaina ja koimme sellaista suurta Jumalan johdatusta ja rakkautta. Ja, että Jumala avasi jotakin uutta seurakunnassamme. Kolmen pienen lapsen palaute. Yksi lapsi sanoi, oli kivat lastenjuhlat. Yksi lapsi sanoi, oli ihan paras päiväkotipäivä. Ja yksi lapsi sanoi, mulla oli Jeesus-päivä. Ja jotenkin mua liikutti tämä viimeinen kommentti, joka tuli lapselta, joka ei varmaan ikinä ennen ole ollut tilaisuuksissa, missä Jeesuksesta kerrotaan. Mutta tänään me saadaan olla täällä kaiken ikäisinä koolla. Ja saadaan olla tässä ehtoollisjuhlassa uskomme ytimessä. Mitä Jeesus opetti veren merkityksestä? Ja katsotaan ensiksi vähän, mitä veri on. Verihän on nestemäistä ja liikkuvaa, ja se ei ole rajoittunut mihinkään yhteen ruumiin osaan, vaan se liikkuu vapaasti läpi koko ruumiin ja varustaa solut ravinnolla ja kuljettaa pois solujen kuona-aineet, ja tätähän me kutsumme aineenvaihdunnaksi. Ja normaalisti ihmisruumiissa on verta 5 litraa, ja sydän pumppaa sitä niin, että se kiertää koko reitin 23 sekunnissa, joiden aikana jokainen solu saa ravintoannoksen ja pääsee kuonastaan. Mulle tämä puhuu jotain siitä, että myös kun me uskoon tulemme ja Jeesukselle elämän annamme, Jeesuksen veri saa murtaa jotakin omassa elämässä ja seurakuntaelämässä, ja se saa siellä valloittaa, niin sellaiset tukkeet ja kuona-aineet, ne lähtevät. Samalla solut on jatkuvasti yhteydessä samaan ruumiin kaikkien muiden solujen kanssa. Veri on salaperäisempi kuin kaikki kudokset. Se koostuu alkuaineista, yhdisteistä ja oudoistakin kemikaaleista, joiden tehtävää edes kaikkia ei vielä tiedetä. Mutta joilla kaikilla on jotakin tekemistä elämän salaisuuden kanssa, sillä elämä on veressä. Ja me tiedämme, että kun veri lakkaa tulemasta soluihin ja ruumiin jäseniin, ne kuolevat heti. Ihminen ei kuole ennen kuin hänen verensä lakkaa kiertämästä. Siis koska elämä on veressä. Ja me kristityt tiedämme, että ilman veren vuodatusta ei ole lunastusta synnistä. Mikään muu ei tuo rauhaa kuin Jeesuksen, Kristuksen kallis sovintoveri. Ja Jumala tarjoaa meille valtakunnassaan rauhaa, joka perustuu uhrille, jota ei tarvitse uusia. Ja pakanalliset uhrimenot, ne on vain Jumalan pilkkaa. Ja nämä vanhan testamentin esikuvalliset varjomenot, joihin tässä jo vähän viitattiinkin, niin ne korvattiin täysin Jeesuksen sovitustyöllä. Jeesus kuoli ristille ja sovitti syntimme, ja uskon kautta Jeesukseen Jumala antaa meille iankaikkisen elämän. Elämän jo tässä ajassa. Jeesuksen veressä on elämää. Kun saamme omistaa Jeesuksen veren voimaa, meissä on elämää. Me emme ole kuolleita. Kun kuuluisa evankelista John Wesley, joka eli 1700-luvulla, oli palaamassa kotiin Jumalan palveluksesta, hänet ryöstettiin. No, pettymyksekseen rosvo sai havaita, ettei Wesleyllä ollut mukanaan kuin ihan vähän rahaa ja vähän jotakin hengellistä kirjallisuutta. Ja kun ryöstäjä sitten oli jo rahat mukanaan poistumassa paikalta, Wesley huusi hänen peräänsä,
pysähdy. Minulla on vielä sinulle jotakin annettavaa. No, Weslin huuto pysäytti tietysti sitten pakenevan rosvon ja hän kääntyi hämmästyneenä kuuntelemaan, mitä ihmeen annettavaa hänen juuri ryöstämällään miehellä vielä voisi hänelle olla. Ystäväni, jonain päivänä saatat katua rosvon elämääsi. Jos sinulle ikinä tulee sellainen hetki, niin muista tämä. Jeesuksen veri puhdistaa sinut kaikista synneistäsi. Wesley huusi hänelle. Rosvo poistui kiireesti paikalta ja Wesley rukoili, että hänen sanansa saisivat jonakin päivänä tuottaa miehen elämässä hedelmää. No, vuosia myöhemmin Wesley seisoi kirkon ovella kättelemässä Jumalan palvelukseen saapuvia ihmisiä. Tällöin häntä lähestyi mies, jota hän ei ollut ennen kirkossaan nähnyt. Hämmästyksekseen Wesley sai kuulla, että kyseessä oli sama mies, joka oli vuosia ennen ryöstänyt hänet. Teidän ansiostanne minä en enää ole rosvo, olen hylännyt entisen rikollisen elämäni. Nyt uskon Jeesukseen ja haluan seurata yksin häntä, mies kertoi iloisena Weslille. Ei, rakas ystäväni, Wesley keskeytti miehen, ei minun ansiotani, vaan Jeesuksen kallisarvoisen ja pyhän veren ansiota. Se on puhdistanut sinut kaikista synneistäsi ja antanut sinulle uuden elämän. Ensimmäinen Johanneksen kirje, luku 1, jae 7. Mutta jos me vaellamme valossa, meillä on yhteys keskenämme. Ja Jeesuksen, hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Tässä on valtava sanoma. Aika ajoin tapaan ihmisiä, jotka ovat jo ehkä vuosikymmeniäkin olleet uskossa Jeesukseen, Kristukseen, mutta joku menneisyydessä tehty synti, se vaan painaa ja se kalvaa ja jotenkin siitä ei vaan pääse ylitse. Ja se ei jätä niin kuin rauhaan. Silloin on ilo ja suuri etuoikeus syntinsä tunnustavalle ja hylkäävälle julistaa Jeesuksen nimessä ja veressä kaikki synnit anteeksi annetuiksi. Kun me juuri luettiin äsken, Jeesuksen veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Vaikka tätä on luettu kymmeniä, ehkä satoja kertoja, niin joskus sen sisäistäminen voi tuntua vaikealta. Silloin jos tunteet sanoo toista, silloin voit uskoa enemmän Jumalan sanaa kuin tunteitasi. Aina joskus minulta kysytään, että onko tunteet niin kuin totuus, niin ei ne kyllä ole. Ne voi johtaa ihan joskus väärillekin poluille, vaikka ne onkin ihana Jumalan antama lahja meille. Olisi kamalaa, jos me olisimme tunteettomia robotteja. Sinullekin, joka nyt tänään kannat menneisyydestä jotakin kipeää, jotakin sellaista vääryyttä, jota et meinaa pystyä uskoa anteeksi, annetuksi. Jeesus haluaa sanoa, kun sinä tunnustat syntisi ja hylkäät ne, niin Jeesus antaa kaikki anteeksi. Jeesus pyysi hylkäämään ne, ei muistelemaan niitä menneitä rikkomuksia. Ei hänkään niitä muistele. Sitten Jeesus saapui maan päälle ja vaihtui aika. Vanhan liiton uhripalvelukseen liittyvien menojen aika oli ohitse. Ei mekään käyty tuolta Tuiskun kadulta tänään pässiä uuraamassa ennen kuin tulimme tänne. Se on ihanaa vapautta, missä me saadaan olla. Jeesus teki kaiken uudeksi. Hän saapui taivaallisen isän luota ilmoittamaan meille ihmisille tien, joka vie isän luo.
Ja ilmoittaessaan Jeesuksen tulosta Johannes Kastaja kertoo Jeesuksen kahdesta tehtävästä. Koska hän on Jumalan karitsa, hän ottaisi pois maailman synnin. Ja hän myös kastaisi ihmisiä pyhällä hengellä. Vau, tällainen Jeesus meillä on tänäänkin täällä. Jumalan karitsan täytyi vuodattaa ensin verensä, ennen kuin pyhä henki voitiin vuodattaa maan päällä. Ja pyhä hengen aikakausi saattoi alkaa vasta sitten, kun kaikki vanhan testamentin opetukset veriuhreista olivat toteutuneet Jeesuksessa. Jeesus itse opetti, että hän saapuu maailmaan kuollakseen ristillä. Hänen tehtävänsä oli lunastaa ihmiset ja antaa heille elämä. Jos koet, että olet jotenkin kuolleessa tilassa, muista, Jeesuksen tehtävä on antaa sinulle elämä. Tänäänkin täällä Jeesus synnyttää meissä elämää. Hän opetti, että hänen kuolemansa yhteydessä hänen verensä täytyi vuodattaa. Mitä elämän antaminen vaati? Siellä Kapernaumissa, synagogassa, Jeesus kutsui itseään elämän leiväksi. Ja muistan kerran tuolla päivärukoushetkessä, kun minulle näytettiin valtavan iso leipä aivan kuin hengessäni, ja siitä riitti jaettavaksi koko meidän seurakuntaan. Ja koin, että se kuvasi niin kuin Jeesusta, Jeesuksen työtä. Jeesus kertoi, että hän antaisi ruumiinsa maailmalle elämäksi. Luetaan tästä tilanteesta, mitä Jeesus sanoi. Johanneksen evankeliumi, luku 6, jae 51. Minä olen elämän leipä, joka on tullut alas taivaasta. Jos joku syö tätä leipää, hän elää ikuisesti. Ja se leipä, jonka minä annan maailman elämän puolesta, on minun lihani. Jeesus opetti siis, että hän ei voi antaa meille uutta elämää millään muulla tavoin kuin kuolemalla puolestamme. Vuodattamalla verensä puolestamme ja tehdä meidät osalliseksi sen voimasta. Sinä, joka olet hakenut apua ja turvaa ja lohtua taloudellisesta vakaudesta, olet väsynyt. Olet turhautunut omaan ja seurakuntaelämään. Todellinen apu sinulle tulee ja sinun elämään Jeesuksen nimeen ja vereen turvautuen. Hänen sanastaan avaa pölyttynyt raamattusi ja elämä alkaa virrata sinun tukkeutuneeseen elämääsi ja sydämeesi. Jeesus vahvisti vanhan testamentin opetuksen veriuhreista. Ihminen saa elämän vain Jumalan hyväksymän sijaiskuoleman kautta ja ylösnousemuksen kautta ihmisen elämästä tulee sellaista, joksi Jumala on ikuisen elämän tarkoittanut. Mä oon aina miettinyt sitä, että mitä ihminen sanoo niin kuin viimeksi jossakin tärkeässä hetkessä, sillä on jotain painoarvoa. Ja kun mietitään, mitä Jeesus opetti viimeisenä iltanaan, kun hän vielä oli täällä lihassa maan päällä. Hän asetti ehtoollisen ja hän sanoi, Matteuksen evankeliumi luku 26 ja 28, tämä on minun vereni, liiton veri, joka vuodatetaan monien edestä syntien anteeksi saamiseksi. Ilman veren vuodatusta ei ole syntien anteeksiantoa. Ilman syntien anteeksiantoa ei ole elämää. Me tiedämme kaikki, jos meitä painaa synti. Varmasti minä ja sinä kaikki olemme kokeneet sen. Meillä ei ole vapautta ja elämää, vaan meillä joku sitoo meitä. Vuodattamalla verensä Jeesus on antanut meille mahdollisuuden saada uusi elämä. Kun Jeesus puhuu verensä juomisesta, hän tarkoittaa sitä, että hän antaa meille oman elämänsä. Sovitustyössä vuodatettu veri vapauttaa meitä.
Vapauttaa meitä syyllisyydestä, jonka synti on tuonut. Vapauttaa meitä synnin tuomasta rangaistuksesta ennen kaikkea, joka on kuolema. Kun me nautimme ehtoollista, olemme uskossa Jeesukseen Kristukseen, juomme hänen verensä ja pääsemme osalliseksi hänen elämästään. Mun tulee mieleen, kun äitini kertoi, kun hän oli nuori parikymppinen maalaistyttö ja hän oli Englannissa. Sieltä maalta missään ollut käynytkään ennen. Hän kertoi, kun hän oli uskossa Jeesukseen, että hän siellä sai osallistua uskovien yhteydessä ehtoolliseen. Niin hän kertoi, että niin kuin Pyhä Henki olisi avannut jotakin ehtoollisen merkityksestä silloin parikymmenvuotiaana tyttönä. Jotakin siitä, että kun hän siihen osallistuu, niin kaikki maailmassa uskovat ovat aivan niin kuin siinä samalla ehtoollisella. Että hän saa olla niin kuin yhtä perhettä kaikkien maailman uskovien kanssa sillä hetkellä. Tämä ei pois sulle sitä, että Raamatussa puhutaan paikallisseurakunnan merkityksestä. Se on tärkeä ja arvokas. Mutta jotain syvää merkitystä on ehtoollisessa. Mitä tapahtui opetukselle verestä vanhan testamentin jälkeen? Jeesus nousi ylös kuolleista, astui taivaaseen. Apostolit eivät tunteneet enää häntä tämän lihan mukaan. Kaikki, mikä oli ennen vertauskuvallista, oli kadonnut. Ja sen sijaan todelliset hengelliset totuudet tulivat esiin. Mutta opetus verestä ei kuitenkaan kadonnut, vaan on edelleen tärkeällä sijalla. Ja hebrealaiskirje, voitte lukea sitä tulevina päivinä, niin se kirjoitettiin osoittamaan, että enää ei tarvittu temppelipalvelusta. Jumala oli suunnitellut niin, koska Jeesus Kristus oli saapunut. Meidän ei tarvitse suorittaa jotakin juttuja ja rituaaleja kelvataksemme Jumalalle. Jeesus on kaiken tehnyt ja valmistanut valmiiksi. Hän antaa meille vapautta. Mitä Jeesuksen veriuhri merkitsee sitten ihan meille tänään? Veri tuo uuden liiton siunaukset elämään ja sitten ikuisen elämän taivaassa. Veri puhdistaa meidän oman tuntomme kuolleista teoista palvelemaan elävää Jumalaa. Oletko miettinyt, kun palvelet elävää Jumalaa, niin sekin on Jeesuksen veren ansioa. Hebrealaiskirjeen 9. luku. Jae 14. Kuinka paljon ennemmin Kristuksen veri, hänen, joka iankaikkisen hengen kautta uhrasi itsensä viattomana Jumalalle, puhdistaakaan meidän oman tuntomme kuolleista teoista palvelemaan elävää Jumalaa. Veri tuo meille pelastuksen, niin kuin jo luimme. Veri tuo pyhityksen. Ja minulla on niin jäänyt, kun mä kävin nuorena tyttönä silloin 19-vuotiaana Raamattuopiston peruskurssi, niin valitettavasti paljon on unohtunut, mutta yksi lause, joka oli minusta niin hirveän hämmentävä, on jäänyt mun mieleeni ja se oli tämä. Te olette pyhiä Jeesuksessa Kristuksessa. Jos joku sanoo sinulle, että sinä olet pyhä, niin se kuulostaa vähän oudolta. Mutta Jeesuksessa, Kristuksessa me olemme sitä. Tämä on jotain niin käsittämätöntä, että nämä pikkuset aivokopat ei tuppaa sitä ymmärtää. Hebrealaiskirje 10:10 sanoo tästä. Tämän tahdon perusteella meidät on pyhitetty Jeesuksen, Kristuksen ruumiin uhrilla kertakaikkisesti. Se on ihana sana. Kertakaikkisesti meidät on pyhitetty Jeesuksen Kristuksen uhrilla. Veri vapauttaa synnistä ja sen rangaistuksesta. Ilmestyskirja 1:5. Ja Jeesukselta Kristukselta, uskolliselta todistajalta, joka on esikoisena noussut kuolleista ja on maan kuningasten hallitsija, hänelle, joka rakastaa meitä ja on verellään päästänyt meidät synneistämme
Ja veri antaa myös voiton sielunvihollisesta ja sen voimasta. Me kyllä näemme sen ja aistimme sen täällä maan päällä, mutta Jeesuksen veri on se, millä me murramme niitä valtoja ja voimia. Ilmestyskirja 12 ja 11. He ovat voittaneet hänet karitsan veren ja todistuksensa sanan kautta, eivätkä ole rakastaneet henkeään, vaan ovat olleet alttiit kuolemaan asti. Veri vapauttaa myös synnin orjuuttavasta vallasta. Mä oon itsekin saanut nähdä tätä omassa elämässä. Joskus se on sitkeetä, mutta Jeesuksen veressä on voima. Myös se synnin valta on joskus tosi sitkeä, mutta Jeesuksen veri on suurempi. Roomalaiskirje 6. luku ja 11. Samoin pitäkää tekin itseänne synnille kuolleena, mutta Jumalalle elävinä Kristuksessa Jeesuksessa. Ruokitaan sellaisia ajatuksia, jotka vie meidän ajatuksia Jeesukseen ja niihin arvoihin, joista Raamattu meitä opettaa. Vangitaan niitä valheita ja sellaista kritiikkiä ja sellaista, mikä vie meitä aivan kuin väärille poluille. Puhun itselleni ennen kaikkea. Veri puhdistaa kaikesta synnistä. Ensimmäinen Johanneksen kirje luku 1, jakeen 7 loppuosa ja jae 9. Ensimmäinen Johanneksen kirje luku 1. Jeesuksen, hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Jos me tunnustamme syntimme, niin Jumala, joka on uskollinen, antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Veri puhuu myös taivaassa armosta ja täydellisestä sovituksesta. Hebrealaiskirje 12 ja 24. Ja uuden liiton välimiehen Jeesuksen luo ja vihmontaveren luo, joka puhuu parempaa kuin Aabelin veri. Vaan vähän voidaan ymmärtää, mikä valtava voima Jeesuksen veressä on. Mä oon itse joutunut sellaiseen tilanteeseen, jossa mä konkreettisesti kohtasin pimeyden voiman ja kaaduin maahan. Tuossa tilanteessa huusin Jeesuksen nimen ja veren voimaa. Minulle ei sattunut kovinkaan pahasti ja tunsin Jumalan voiman konkreettisesti. Muistelen tuota yli 10 vuotta sitten tapahtunutta tilannetta rauhallisin mielin. Jo lapsena minulle opetettiin, että on turvallista, kun aina voi vedota Jeesuksen nimen ja veren voimaan. Oli tilanne sitten mikä hyvänsä. Oletko ajatellut, että sinunkin elämäsi ongelmiin, sairauksiin on ratkaisu Jeesuksen nimessä ja veressä? Rukoilen päivittäin Jeesuksen nimen ja veren voimaa oman elämäni ja meidän rakkaan seurakuntaperheen elämän ylle. Aavistan sen valtavan ulottuvuuden, joka Jeesuksen vereen on kätketty. Noin 3 vuotta sitten saimme Tommin kanssa sellaisen erityistehtävän Jumalalta, että rukoilemme viikoittain, erotamme tietyn ajan rukoilemaan Iranin kansan puolesta. Vähän vain tiesimme sen maan tarpeista, mutta ihan heti ensimmäisessä rukoushetkessämme Pyhä Henki antoi meille yhden rukousaiheen niiden tietämiemme lisäksi. Ja se oli sellainen, että sitokaa Jeesuksen nimessä ja Jeesuksen veressä mustan magian henkiä ja antisemitismin henkiä. Ja antisemitismihän tarkoittaa juutalaisvastaisuutta. No, me emme paljon ymmärtäneet, mutta sitä me sitten teimme. Ja näin teimme vuosia. Ja tiesimme, kun Jumala sen oli sanonut, että sillä on jotain merkitystä. Me emme aina kaikkea ymmärrä, mutta sen mä aina tiedän, että Jeesuksen veressä on valtava voima. Joku kuukausi sitten katselin TV7 arkistosta ohjelmaa, joka kertoo tämmöistä dokumenttielokuvaa Lampaat susien keskellä, joka kertoo tästä maailman tällä hetkellä suurin herätys on Iranissa, niin kertoo siitä. Ja mua hämmästytti, kun siellä kerrottiin, että tiedämme, että Iranin suhde juutalaisiin ja Israelin kansaan ei välttämättä ole ihan ongelmaton,
Mutta siellä kerrottiin, että kun näitä ihmisiä tulee uskoon Iranissa, niin aivan ihmeellisellä tavalla ne saa rakkauden juutalaisia ja Israelin kansaa kohtaan. Ja sillä hetkellä mä tiesin, me on oltu jossain ytimessä Tommin kanssa, tietämättä itse yhtään mitään, koska Jeesuksen veressä on voima. Ei sillä ole väliä, miten heikko sinä olet tai minä olen, mutta Jeesuksen veressä on voima. Ja silloin tapahtuu, kun Jeesuksen vereen turvaudumme. Apostolitkin vahvistivat Jeesuksen opetuksen verestä. Efesolaiskirje luku 2 ja 13. Mutta nyt Kristuksessa Jeesuksessa olette te, jotka ennen olitte kaukana, päässeet lähelle Kristuksen veressä. Puhdistakoon Jeesuksen veri meitä synnistä ja niin kuin aluksi kerroin veren tehtävistä, niin niistä kuona-aineista, jotta me pääsisimme lähelle Jeesuksen sydäntä. Voisimme nähdä enemmän niitä tekoja, mitä Raamatusta luemme täällä meidän elämässä ja seurakuntaelämässä. Pietari muistuttaa lukijoitaan siitä, että heidät oli valittu Jeesuksen verellä vihmottaviksi. Ensimmäinen Pietarin kirje luku 1 ja 2. Jotka Isä Jumala ennalta tietämisensä mukaisesti on hengellään pyhittänyt Jeesuksen Kristuksen kuuliaisuuteen ja hänen verellään vihmottaviksi, armo ja rauha lisääntyköön teille. Johannes vakuuttaa, että Jeesuksen veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä, kuten me luimmekin. Ja kaikki apostolit on samaa mieltä Jeesuksen veren merkityksestä. Se on äärettömän kallisarvoinen. Jeesuksen verta ei voi mikään korvata. Turvaudutaan siihen, tuli elämässä mitä tahansa. Se on lääke myös levottomaan mieleemme. Kolossalaiskirje 1 ja 19 ja 20. Jumala näki hyväksi, että kaikki täyteys asuisi hänessä ja että hän sovittaisi poikansa kautta itsensä kanssa kaiken maan päällä ja taivaissa ja näin tekisi rauhan hänen ristinsä veren kautta. Laulaessamme ja puhuessamme Jeesuksen verestä me emme aina ja varmaan koskaan tule täysin ymmärtämään ja ajatelleeksi niitä ihmeellisiä ulottuvuuksia, joita Raamattu haluaa meille hänen verestään paljastaa. Ehkä vähän vaan pintaa tänään olemme voineet raapaista. Mutta mä toivon, että sä muistat sen, että tulee mitä tulee, veto aina Jeesuksen vereen. Siinä on vapauttava voima. Siinä on voima, jossa on kaikki, mitä me tarvitsemme. Jeesuksen verta ei pidä tyytyä katselemaan kuin yhtä suurta ja verenpunaista ruusua. Jeesuksen verta kuvaa paremminkin ruusukimppu, jossa on monenlaisia toinen toistaan ihanampia muotoja, sävyjä ja tuoksuja. Lopetan tämän puheeni hengellisen laulukirjan numero 187 laulun sanoihin. Golgatan veressä voima on, voima niin siunattu, verraton. Väsyneet kulkijat tulla saa, sairaat ja heikot hän parantaa. Veri voi puhdistaa syntisen, veri voi uudistaa jokaisen. Aamen. Rukoillaan vielä tähänkin pienen hetki. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet tänään tässä ja kaikki sinun veresi voima on tänään tässä. Mä rukoilen, että tänään sinä annat veresi kautta uuden uskon ystävälle, joka on menettämässä, luovuttavassa, koska elämä on niin vaikeaa. Kiitos Herra, että tänään sinä vapautat ystävän niistä yöllisistä kauhuunista, jotka vaivaa häntä. Kiitos Jeesus, että sinun veresi murtaa niitä asioita, mitkä siellä taustalla on. Kiitos Jeesus, että sinun parantava voimasi tulee vaikeisiin ihmissuhteisiin, tulee niihin tukoksiin, mitä sinne on syntynyt. Kiitos, että sinun
veresi voimaa murtaa sellaista ongelmaa, mitä mikään muu ei murraa. Kiitos siitä, että sinä tänään parannat sairaita tässä hetkessä, kun sinä olet parantaja. Kiitos siitä, että jonkun korvan tukkeuma lähtee Jeesuksen veressä. Kiitos, että sinä aukaiset jonkun nenän alueella, sieraimissa on joku ongelma. Kiitos, että sinun veresi koskettaa ja parantaa. Kiitos Jeesus, että sinä olet täällä tänään ja sinä teet tekoja, joita me saamme ihmetellen katsella. Kiitos Jeesus, että sinä annat synnit anteeksi ystäville, jotka tänään sitä katuvat, syntejään katuvat. Ja jos joku ei vielä ole sinun omasi, niin kiitos, että me saamme yhdessä rukoilla hänen kanssaan. Jeesus, anna kaikki syntini anteeksi. Tule minun elämäni Herraksi. Ja me iloitaan ystävästä, joka sinut löytää tänään. Kiitos Herra siitä, että sinä tulet siunaamaan meidän seurakuntaa, meidän kesää. Jeesuksen nimessä tätä pyydän. Siunaa ehtoollishetkemmekin. Amen.